Johanna Mäkiopas nyt kertoo meille näistä työryhmistä. So maybe I can just put the web address on the presentation. Joo, lähetä. Ei tarvitse. Joo, voin puhua sitä. Or I just do it now. Okei, älkää vielä ihan karaatko. Eli mä kerron, kun Satu löytää sieltä. It's the one on the top there. Yeah. Oh, okay, you're going to use this. Okay. Never mind, I send it to you. Yep. Elikkä... Otetaan se pois, niin... Elikkä tosiaan... Jotain tapahtuu. Kerron tässä vielä ihan lyhyesti tuosta meidän hankkeesta ja vähän tarkemmin siitä rakenteesta, että missä nyt te mennään ja mitä ollaan tänä vuonna tekemässä ja mitä tehtiin viime vuonna. Tämä varmaan on osittain teille jo tuttua, mutta sitten mennään siihen... Pitää vähän pohjustaa, että päästään niihin työpajarakenteisiin, mitkä sitten on lounaan jälkeen. Ja tosiaan tässä näkyy tämä meidän yleispäämäärä, eli tosiaan pakolaisten mielenterveysongelmien parempi ennaltaehkäisy, tunnistaminen ja hoito. Ja tämähän on 3-vuotinen hanke, joka alkoi 2016. Ja meidän hankkeen kohderyhmiä on pakolaiset, turvapaikanhakijat, kiintiöpakolaiset ja myös ammattilaiset, joista on puhuttu myös paljon siitä koulutustarpeesta ja mitä koulutusta ammattilaiset kaipaa tämän asian tiimoilta, niin myös se on yksi meidän tavallaan ihan kohderyhmäksi luokiteltu. Sitten mä voisin nopsasti, mä tiedän, että kaikki haluaa syömään, niin esitellä vähän tätä meidän hanke-organisaatiota. Eli meillä on THL vetää tätä koko hanketta ja meillä on 5 hankekumppania, ei kun siis 4, kun meidät lasketaan yhdeksi. Ja Anu Castaneda on, meillä ollaankin nähty eilen varsinkin, niin tutkimuspäällikkönä. Mä oon tässä projektipäällikkönä ja Satu, joka on huseerannut täällä näissä asioissa, on projektikoordinaattorina. Sitten Päivi on meillä ylilääkärinä ja sitten meillä on myös talousosaamista. Sitten nämä meidän 4 hankekumppania, niin siellä on, jokainen hankekumppanilla on oma projektityöntekijä, jotka ovat tänään kanssa täällä paikalla, ja varsinkin tuossa ilmoittautumisessa olette heitä tavanneet, eli Suomen mielenterveysseuralla on Minna Lähteenmäki, joka on karannut jonnekin. Sitten Hämeenlinnan kaupungilla on Satu Nieminen. Sitten HYKSin kulttuuripsykiatrian poliklinikalla on Nina Kivi. Ja Kuopiosta yliopistollisesta sairaalasta on Tanja Miettinen. Sitten tosiaan hankkeella on ohjausryhmä, johon kuuluu nämä yhteistyökumppanit ja heidän lisäkseen sitten muita tahoja. Ja tuo yhteistyökumppanilista on aika hieno, sanoisinko, eri alueilta ja ympäri Suomen. Ja tässä on sitten ihan vähän yksityiskohtaisemmin selitetty sitä meidän hankkeen vaiheistusta. Eli viime vuonna aloiteltiin tällä tiedonkeruuvaiheella, jossa tavallaan tavoitteena oli se kokonaiskäsityksen saaminen niistä mielenterveyspalveluista ja muista mielenterveyttä edistävistä toimista, joita tällä hetkellä tehdään Suomessa ja myöskin ulkomailla. Ja tämä tehtiin tosiaan tämmöisten haastattelututkimuksen, kirjallisuuskatsauksen ja kuulemistilaisuuksien avulla tämä tiedonkeruuvaihe. Ja nämä meidän projektityöntekijät haastatteli viime vuoden aikana noin 140, mä en muista tarkkaa lukua, noin 140 ammattilaista ja asiantuntijat. Varmaan jotkut teistäkin on haastateltu tämän hankkeen tiimoilta. Ja samoin sitten kohderyhmän edustajia on haastateltu noin 30. Ja näissä haastatteluissa on siis kartoitettu sitä, että mikä Suomessa toimii näissä mielenterveyspalveluissa, mikä ei toimi, mihin haluttaisiin parannusta ja mitä ne parannusehdotukset ehkä olisi sitten. Taas yksi taaksepäin. No sitten 2017 vuoden aikana lähdetään sitten rakentamaan sitä valtakunnallista toimintamallia,
jonka on tavoitteena tulla eri konteksteihin, eri hallinnon tasoille, kaikkien käyttöön. Ja tosiaan tämä rakentaminen tehdään tämmöisissä temaattisissa asiantuntijaryhmissä, joissa on sitten tästä. Eli ne on nyt jaoteltu tämä meidän laaja kokonaisuus, niin kuin nytkin on puhuttu täällä paljon, että se mielenterveys rakentuu niin kuin joka paikassa, että se ei ole pelkästään terveydenhuollon asia, niin nämä on jaoteltu nyt tämmöisiin kolmeen pääryhmään, eli pakolaisten mielenterveyden tukeminen muualla kuin sosiaali- ja terveyspalveluissa, sitten on mielenterveyden tukeminen perustason sosiaali- ja terveyspalveluissa ja mielenterveyden tukeminen erityistason sosiaali- ja terveyspalveluissa. Ja tosiaan näitä ryhmien kokoonpanoja, eli siihen pyydetään asiantuntijoita ympäri Suomen jokaiseen ryhmään mukaan. Ja näitä ryhmien kokoonpanoja mietitään juurikin tällä hetkellä, ja niitä rajauksia, mitä niihin joudutaan tehdään. Ja näihin asioihin palataan osittain myös sitten iltapäivän näissä työpajoissa. Saatte sanoa sanottavanne, jos on hyviä ideoita. Ja tämä asiantuntijaryhmien työskentely aloitetaan nyt kevään aikana. Ja sitten mä menen vähän tarkemmin siihen vielä, että mitä osa-alueita näihin kuhunkin kolmeen ryhmään nyt sitten kuuluu. Ja nyt kannattaa olla tarkkana, koska näiden mukaan sitten jakaudutaan niihin ryhmiin lounaan jälkeen. Eli tähän, mä vielä sen sanon näistä ryhmistä, että nämä on osittain ehkä hieman keinotekoisesti tehtyjä jakoja ja menee myös päällekkäin. Että älkää niin kuin tavallaan siitä loukkaantuko, että on voitu laittaa niin kuin tavallaan moneen ryhmään tai väärään ryhmään, mutta se on vaan huomattu, että ne menee usein päällekkäin. Eli tähän työpaja salissa yksi tapa on toi ensimmäinen sali tuolla. Eli sinne toivottaisiin sitten, että kaikki ne, jotka työskentelee tavallaan muualla kuin sosiaali- ja terveyspalveluissa, niin eksyisivät. Ja sinne on nyt tässä vaiheessa laitettu kaikki tämä sivistystoimen alle menevä, eli varhaiskasvatus, opetus, kulttuuripalvelut, liikuntatoimi, nuorisopalvelut, kirjastopalvelut. Sitten vastaanottotoiminnoista, kaikki muu, mikä vastaanottokeskuksissa esimerkiksi tapahtuu, paitsi se terveydenhuolto, niin kaikki se muu toiminto, esimerkiksi ohjaajat, vapaaehtoiset, VOKissa toimivat järjestöt ja myös Migri. Sitten on kotouttamispalvelut täällä erikseen, siihen on ihan esimerkiksi vaan laitettu, että mitä täälläkin puhuttiin tuosta kielikoulutuksesta ja työvoimapalveluilta, yrityspalveluilta, seurakunnat, järjestöt, jotka tekee sen kanssa töitä, TEMMI, ELY-keskukset. Sitten on struktuurit, millä tarkoitetaan ehkä enemmänkin sitä rakenteellista ministeriöiden toimintaa, poliisia, muita tämmöisiä rakenteita siellä takana. Kiintiöpakolaisten vastaanotto ja tulkkipalvelut ja paperittomat. Sitten on tämä ryhmä 2. Joka työskentelee sitten tässä keskisalissa iltapäivällä. Eli se on se pakolaisten mielenterveyden tukeminen perustason sosiaali- ja terveyspalveluissa. Ja siellä on nyt sitten ehkäisevä terveydenhuolto, perustason terveyspalvelut, perus- ja ehkäisevä sosiaalityö, maahanmuuttoyksiköt, sitten tosiaan vastaanottokeskusten terveydenhuoltohenkilöstö, paperittomat perustason palveluissa ja tulkkipalvelut perustason palveluissa. Ja se, mitä huomattiin tuossa, oli päihdepalvelut, oli pudonnut tuosta pois, mutta korjattakoon se sinne nyt. Eli tosiaan kaikki, jotka työskentelee tällä hetkellä tai on muuten vain kiinnostuneita perustason sosiaali- ja terveyspalveluista, niin tulkaa tähän huoneeseen 2. Tai saliin 2. Sitten on vielä tämä pakolaisten mielenterveyden tukeminen erityistason sosiaali- ja terveyspalveluissa. Ja täällä on sitten tosiaan ne erityistason palvelut, erityinen tuki yleensä, vakavasti traumatisoituneet, kidutetut, lastensuojelu, turvapaikanhakijat erityistason palveluissa, paperittomat erityistason palveluissa ja tulkkipalvelut siinä erityistason palveluissa.
ja vankila- ja lastensuojelu, sanoinko mä jo ne. Eli erityistason palvelut on salissa numero 3, joka on siis tässä päässä. Sitten mä vielä sen sanoisin näistä ryhmistä, asiantuntijaryhmistä, että jokaisessa tavallaan myös se elämänkaarinäkökulma, kohderyhmän ääni ja ne koulutustarpeet tullaan huomioimaan. Onko tässä vaiheessa kysymyksiä jollakin näistä näistä ryhmiin jakautumisesta tai muusta? Sitten mä sanon vaan lopuksi sen, että jos olette innostuneita olemaan aktiivisesti mukana tämän Paloma-toimintamallin rakentamisessa, niin ottakaa ihmeessä yhteyttä, että kaikki ovat tervetulleita tekemään töitä sen toimintamallin kasaan saamiseksi, että siitä tulee mahdollisimman teitä palveleva ja mahdollisimman niin kuin hyvä ja selkeä, että ottakaa ihmeessä yhteyttä. Mennään syömään tunnin ruokatunti 1:30 niissä saleissa.